No niin, heipä hei. Me ollaan palattu taas pitkiltä unilta kesken talven hommiin. Kyllä. Ja kiitos kun jaksoitte odottaa. Anteeksi, että kesti. Mutta nyt viimeinkin alkaa Ikoni-podcastin kakkoskausi. Toinen tuotantokausi ja me tosiaan vähän kesti, koska oli pikkusia studio- ja equipmentti, mikrofoni sun muita ongelmia. Mutta nyt on kaikki saatu järjestykseen ja Kyllä. nyt päästään jatkamaan. Luvassa on myös aika paljon ulkonäkökeskeistä settiä. Ja meikkaaminen, plastiikkakirurgia, korut. Ja sitten tietenkin kaikkea, jos on jotain ajankohtaista arvostelua jostain elokuvista, mitä sitten saattaa tulla, tai TV-sarjoista arvostelua, ja aina tietenkin jumalisesta, raamatullisesta näkökulmasta ainakin yritetään päästä aina Kyllä. sitten kaikki katsomaan. Että Joo, lähdetään siitä liikkeelle, että Raamatun suuri kertomus on oikeasti totta, jolloin kaikki, mitä maailmassa tapahtuu, niin voidaan jollakin tavalla nähdä kumpuamaan sieltä, millainen Jumala on ja miten ihmiset ovat luotu tietynlaisiksi. Ja sitten me toimitaan tässä maailmassa. Sitten me luodaan sitä kulttuuria ja ihmetellään, että mitäs tämä oikein tarkoittaa tämä kaikki. Joo. Ja sitä me halutaan tehdä Ikoni-podcastissa, että etsitään Jumalaa pienistäkin perukoistamisesta saattaa näkyä, vaikka ei välttämättä heti sitä huomaa, Juuri ennen kuin näin. katsoo vähän tarkemmin. Joten tervetuloa. Tästä homma jatkuu. Joo, jatketaan tästä.